Morjesta YouTube, se on Useri täällä ja aloitusvideo kuvaltais nytten, eli tulee Growtopiasta niin kuin näettekin. Ja tässä mä nyt oon. Joo, eli tässä on mun maa, mä esittelen tässä videossa mun kaikki VL-maat ja sillain ihan tällainen aloitusvideo Growtopiasta. Eli tälle kanavalle tulee Clash Royale ja kaikki muita hassun hauskoja pelejä. Ja sitten jos te haluatte ehdotella kommenteissa jotain pelejä, mitä mä kuvaisin, niin voin kuvata kyllä ilomielin. Ja joo, videoita ei tule hirveästi, mutta kyllä niitä nyt tulee kumminkin jonkun verran. Että älkää ihmetelkö, jos videoita nyt ihan joka päivä tulee. Mutta sellaista. Eli tässä on mun accountti Useri, maan nimi Kakamies Farmi. Okei, tässä oli ensimmäinen maa. Ja jos ihmettelette tätä nimeä, niin se johtuu siitä, että mun viime tyypin nimi oli, Grow-ID oli Kakamies. Ja joo, se on vähän tollanen nimi, mutta joo, ei siitä sen enempää. Mutta joo, siltä häkättiin 20 VL, joten mä en viittinyt enää pitää sitä tyyppiä, koska jos siltä häkättäisi lisää kamaa, niin mäpä tein uuden accountin sitten. Ja tää on nyt tällainen accountti, pelannut ehkä parisataa päivää varmaan. Mä oon pelannut 100 päivää sitten tein tän accountin, että siitä nyt on vähän aikaa kuitenkin. Joo, tässä on siis ensimmäinen maa, tää on mun farmimaa. Tää on yksi mun parhaista maista silleen, koska farmi on aina farmi. Farmasin just ja sain pari VL. Joo, tässä on mun farmattavia. Mulla on täällä myös vähän venussiidejä tälleen 176. Mulla ei mitään, mä en oo mikään hirveä proovia farmaan, koska en oo vielä siis farmannut, kun just ostin farmattavat vähän aika sitten, niin silleen. Mutta eiköhän näytetä seuraava maa. Nyt jatketaan, eli tässä on seuraava maa. Tää on tällainen maa nimeltä Kaka37. Tää on vielä tosi paljon keskeneräinen, mutta mä nyt haluan kumminkin näyttää tämän maan. Elikkäs sillä tavalla. Kaka37 on nimi. Taas johtuu siitä kakamiehestä, siitä ärsyttävästä accountista, mutta hei. Ja miksi tässä on 37? Sen takia, koska täällä pitäisi ainakin olla ADD yhdellä henkilöllä nimeltä 37369. Mä nyt näytän tästä kavereista sen, eli tällä pitäisi olla täällä adit, mutta ei nyt ole tällä hetkellä. Mä annan sille jossain vaiheessa aditsi, kun se tulee onlineen. Joo, puhutaan siitä sitten jossain myöhemmillä videoilla enemmän, mutta joo, eli tässä on vippi. Mä kerron nytten tässä videossa, mä en kerro muissa videoissa passwordia, kattokaa tää video, jos teitä kiinnostaa, eli password on kaka373669. Eli täältä saa tankkia, jos kuka ehtiikään nyt ekana tänne maahan ja menee tästä passwordista, jos katsotte videon. Mutta sillä lailla, ei tässä mitään, eiköhän nyt vielä näytetä viimeinen maa. Eli tässä on vikamaa, mutta tää ei ole mun maa, mutta mulla on täällä ikuiset adit, eli Gepfarm 200. Ja siinä on se 37369. Joo. Mutta hei, tää on sen farmimaa. Mä autan täällä sitä farmaan. Ja täällä on just tällainen hyvä musa. Mutta mä en nyt sitä tässä videossa näytä, kun en pysty. Koska mulla on tällainen juttu, että mulla ei kuulu äänet, kun mä pistin tähän videoon silleen, ettei kuulu ääniä. Mut hei, tässä oli mun aloitusvideo. Esittelen vähän maita tässä videossa. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Se olisi moikka moi!